I have been traveling more than a month now, and every 2 days one country, and I have always found that I landed next to wherever I need. Olen nyt matkustanut yli kuukauden ja joka toinen päivä menen uuteen maahan ja olen huomannut, että joka paikka, johon menen, siellä on heti minulle tarvittavaa. That is the extreme case. That is the extreme case. Yes. Tämä on hyvin äärimmäinen tapaus. When I was in Slovenia, I'm telling you all these experiences to assure you that you will be okay. Kun olin Sloveniassa, kerron teille nyt, että Slovakiassa kerron nyt kaiken tämän teille, että huomaisitte, että teillä on kaikki ihan kunnossa. Yes. We think that we change the way of life from flesh to vegan, but in fact we only return to what is right, what we have forgotten. Luulemme, että vaihdamme nyt liharuoasta kasvisruokaan, mutta teemme ainoastaan kuitenkin sen, mikä on oikein. Me palaamme siihen, mikä oli oikein. And you can be courageous and decided that, okay, you follow through from today, or you can say, okay, I try first, and we have 2 ways for you to suit yourself. Voi tietysti olla hyvin kaksi eri tapaa lähestyä tätä. But vegan alone doesn't make you find God. I have to show you. Mutta kasvissyöjä tämä ei ole ainoa, jolla löydätte Jumalan. Minun täytyy näyttää teille. Then you can contact God every day, directly. Sitten voitte olla suorassa yhteydessä Jumalaan joka päivä. Just like using the Nokia or the Ericsson, to say hello. Aivan kun puhuisitte Ericssonin tai Nokian puhelimeen ja soittaisitte Jumalalle. Even more direct than that, face to face. Ja se on jopa vielä suorempaa, se on kasvatusten keskustelu. We all hear about God and heaven, but we have never seen one, so it's about time to see. Olemme kuulleet kaikki Jumalasta ja taivaasta, mutta emme ole koskaan nähneet Jumalaa. Nyt on aika nähdä Jumala. If God is there, we should be able to see Him somehow. There must be a way. If heaven exists, we must be able to enter it, at least to peep, have a look. Jos Jumala on, niin meidän täytyy olla joku tapa nähdä Jumala, ja jos taivas, niin meidän täytyy myös nähdä se, ainakin meidän täytyy pystyä kurkistamaan sinne. If I am such a small, humble person and can see heaven, can talk to God, I'm sure all of you can do even better. Jos minä olen niin nöyrä pieni ihminen ja pystyn puhumaan Jumalalle, niin olen aivan varma, että tekin pystytte siihen. You are much more intelligent. Te olette paljon älykkäämpiä. Or even the old lady, very old, she cleaned my room. She speaks fluently English. Jopa hyvin vanha nainen, joka siivoaa huoneen, niin hän puhuu aivan sujuvaa englantia. And in case you have worry about vegan diet, then don't be, because even if I am a stranger in your land and in every other land I can find my way, then you can. Jos olette huolissaan tästä kasvisruokavaliosta, älkää olko jopa minä, joka olen muukalainen, että teidän maassamme löydän ruokani ja te myös tulette löytämään. Once we surrender ourselves to God's power, once we have connected ourselves with God's power and surrender to this power, everything will be taken care of to the minute detail. Kun antaudumme Jumalan valtaan, kaikki tulee mitä pienintä yksityiskohtaa myöden hoidettua. I have to speak louder. Yes, please. Please, because some people are very far and some people have problem hearing. Okay. Yes, thank you very much. Can you turn the volume higher? Yeah. All right. I know you're very gentle voice, but here we need big voice. All right. That's how we find courage and we find all the strength to deal with all kinds of obstacles and problems in this life once we are connected with God. Tällä lailla löydämme rohkeutta ja voimaa, että pystymme voittamaan kaikki esteet, kun me olemme löytäneet Jumalan. All the saints in the past, they have never ever feared death. However, humankind, however the enemies want to torture them, even cut their limbs one by one, they have always seen the glory of God because they are so blissful inside. Kaikki
aikaisemmat pyhimykset, he eivät koskaan pelänneet kuolemaa, koska vaikka heitä kuinka kidutettiin, koska heillä oli sisäinen rauha, niin he tunsivat Jumalan, että heillä oli rauha. That we can be oblivious to outer influence and to the pain of the world. Doesn't matter how much the world wants to inflict suffering on us, we will not be so affected. Tällöin meihin ei tee vaikutusta kaikki tämä ulkopuolelta tuleva paha. Me voimme olla välinpitämättömiä sen suhteen. Yes, go back to Slovenia. I forgot about that. Of course, we travel. The big groups are traveling here also in order to help out with buying fruit, set up microphone, and printing a lot of free books for you, arranging lecture for you. But I travel alone, apart from them. Tietysti meillä on täällä suuri ryhmä, joka järjestää kaiken tämän kokouksessa, laittaa kaikki nämä hedelmät ja kukat ja kaikki, mutta minä matkustan yksin. So normally I would take a taxi. My luggage is very small like this, and I have almost same clothes, wash and wear again. Normaalisti aina käytän taksia. Minun matkalaukkuni ovat hyvin pienet ja käytän samoja vaatteita, melkein pesen ne ja pistän taas päälle. So I always take a taxi, take a taxi. Joten käytän aina taksia. But in Slovenia, I don't know why that day there were only 2 taxis and they were taken immediately. Probably they were already ordered from previously, and so they just came, fetched the customers and drove away. Ja sitten Slovakiassa, en tiedä, siellä oli vain 2 taksia ja ne oli ehkä tilattua etukäteen, koska ne tulivat ja ottivat asiakkaat ja lähtivät heti liikkeelle. There were buses, but they're full of people. Siellä oli kyllä busseja, mutta ne oli täynnä ihmisiä. There were taxis all over in the cities. It's just that day there were not in the airport, nothing. Kaupungissa oli kyllä runsaasti takseja, mutta lentokentällä ei ollut yhtään. It was first time ever happened that I didn't find any taxi at any airport like that. Ja se on ensimmäinen kerta koskaan, kun en löytänyt taksia lentokentältä. So I kept waiting for a long time and no other taxi ever showed up. So I had to go and rent a car. Joten minä odotin. There were also our brothers and sisters who came, but I wanted to let the other people, other brothers and sisters, go in the car, because if they take care of me, there will be too much trouble, and other people don't have car. There are no taxis, so I went and rented a car in nearby booth. I'm not a good driver. I just began 2 years ago. Joten tietysti kun minulla oli kaikki ne siskot ja veljet siellä, jotka myös tarvitsivat kyytiä, menin sitten sinne, vuokrasin sen auton, mutta en ole kovin hyvä ajaja, koska olen vasta 2 vuotta sitten aloittanut ajamisen. I hardly drive. I normally have drivers. Yes. Minulla on yleensä kuljettaja, palkallinen kuljettaja. Just when I want to show that I'm independent, then I go out and drive myself. Silloin kun haluan näyttää, että olen itsenäinen. So I rented a car, and then when I finished all the paperwork and everything, it took half an hour. And then when I came out, I discovered that it's a stick shift. It's not automatic, and I have never ever driven a stick shift in my life. Ja sitten kesti puoli tuntia, kun sain kaikki autovuokraamaan paperit täytetty. Ja sitten kun tulen autolle, huomaan, että se onkin vaihteella toimiva auto eikä automaattivaihteistoinen. En ole koskaan ajanut tämmöistä autoa, käsivaihdeautoa. But somehow I managed to drive to the city. Mutta jotenkin onnistun ajamaan kaupunkiin. It was a scary adventure. Se oli kyllä hyvin pelottava kokemus. Of course, I asked the father, please, you drive, because I never knew how to drive this car before. Tietysti pyysin ajaa autoa, koska en ole koskaan aikaisemmin ajanut tätä autoa. Yes, I'm a very simple country girl. I'm not used to with complicated mechanical stuff. Olen hyvin yksinkertainen maalaistyttö, en ole tottunut tämmöiseen monimutkaiseen mekaniikkaan. And I couldn't believe it. I drove in a strange city with no experience, nothing. I drove to the hotel in the city. En voinut uskoa, että oli totta, että pystyin ajamaan sen semmoisella autolla koko matkan kaupunkiin. Eikä minulla ole mitään kokemusta.
I just want to tell you that if we truly have connection with God, we have no fear, we can do anything, and we are always protected. Haluan vain kertoa, että jos meillä on yhteys Jumalaan, meidän ei tarvitse pelätä mitään. Meillä tunnemme, että meillä on tämä yhteys. Tunnemme, että olemme suojassa. So have no fear of even that we don't have food to eat, or we don't have means of transportation, or that any problem in life may arise. We must be courageous and follow whatever our heart tells us that is right. Meidän tulee olla rohkeita ja kuunnella sydäntä, joka kertoo, mikä on oikein. Meidän ei tarvitse pelätä sitä, että ei ole ruokaa syötäväksi eikä ole millä pääsee liikkeelle. You can also try to go slowly also, but we are men, we can decide quick. Besides, the reason is that once we are in contact with God and we want to become one with God and we want to be God-like, a walking God on this planet, then we should represent His quality, which is love. And love includes all beings. Tietysti voimme tehdä kaiken nopeasti tai hitaasti, mutta jos haluamme olla Jumalan työtä, tavallaan tehdä Jumalan työtä täällä maan päällä, niin silloin meidän pitää omaksua tämä Jumalan tapa. Jumala on hyvä. When we want to go into a higher dimension of heaven, heaven has many levels. Just like in this society, we have different classifications. Jos haluamme mennä korkeammalle tasolle taivaassa on myös monia ulottuvuuksia, niin kuin maan päällä. If we want to go into the highest dimension of heaven and know the deepest secret of the universe, we should have less and less burden as possible. Jos haluamme mennä korkeammalle tasolle taivaassa, meidän pitäisi olla täällä aina vähemmän, niin mahdollisimman vähän taakkaa mukanamme. And those things that we consume, such as alcohol, drugs, and flesh, these are the burdens that are very detrimental to our journey to heaven. Ja asiat, mitä nautimme, ne esimerkiksi alkoholi, huumeet, lääkkeet, käytämme väärin, niin nämä ovat taakkana meidän matkallamme taivaan ulottuvuuksiin. Not that God cares about what we eat or what we take into our physical body. It is just that we must be purified physically, emotionally, and spiritually in order to be a unique being, glorified that we are, that is the children of God. Siinä oli myös lihaa sitä. Meidän täytyy varmistaa, että me, kun Jumalan lapsina me niin kuin kunnioitamme sitä, että me olemme henkisesti ja fyysisesti ja myös tunnetasolla olemme Jumalan lapsia. God loves us no matter how much we sin, no matter how many blunders we committed. God always loves us, and in His eyes we are always His children. But for ourselves, for our conscience, we must walk the noble way of love in order to feel free from any guilt feeling, in order to be one with Him. Jumala rakastaa meitä kaikista meidän vioistamme tai paheistamme huolimatta, mutta meidän itsemme takia meidän pitää elää hyvin semmoista jaloa tapaa, että me itse tunnemme itsemme sitten tämmöiseksi Jumalan lapsi. Because originally we are God, and eventually we will become one with the ocean of love that is God again. We are God manifested in this physical world. Koska alun perin olimme Jumala ja me myös niin kuin me tulemme myös Jumalaksi, joka ilmenee tässä meidän olemuksessamme. So there is no one to judge us whether we are bad or we are good, except ourselves, our own wisdom, our own conscience, our own fairness of knowledge that will judge ourselves at the time of departure from this world. Ei ole ketään muuta, kuka tarkistaa mitä olemme. Se olemme me itse, meidän tietomme, miten me itse koemme olevamme.
That's why we must rid ourselves of all this unnecessary burden so that we can recognize the pureness essence of original self, which is from God, which is great, which is all love, all light, all blessing. I'm sorry. Eli meidän pitää niin kuin itse sitten, nyt mulla meni vähän, täytyy itse vaan hoitaa ja puhdistuttaa itsensä, että pääsemme tähän tilaan. You're doing great. It just, I speak so fast.